Kiitoksia ja aamupäivää kaikille minunkin puolestani. Tässä nyt varttia yli 12 pitäisi päästä lounaalle ja siitä pidetään kiinni, siitä ei jousteta. Sitten me vähän tiivistetään mun ja sitten kunnanjohtajan puheenvuoroja, että päästään ajoissa lounalle. Mä ajattelin aloittaa tämän kuitenkin, vaikka mun dialogisuus on tuolla valmiina jo, yhdellä tämmöisellä positiivisella kuvalla Tea Viisarista. Ja mennään katsomaan sieltä. Siellä on jotain muuta auki tällä hetkellä. Miltä se tilanne näyttää Tea Viisarin osalta? Tai Tea Viisarista katsottuna. Ja täältä haetaan tulokset ja kuntajohto. Ja sitten vielä valitaan, siellä on vähän ohjeita, jos ei ole ennen käyttänyt, vuosivertailu. Ja mennään vielä tuonne trendiin. Niin tästä nähdään, että se kehitys on ollut, jos katsoo kokonaisuutta kunnissa, näiden tietojen osalta, mitä me kerätään, niin tämä on nyt neljäs kerta, kun kerätään näitä tietoja, niin koko ajan on menty oikeaan suuntaan, mikä on positiivinen asia. Ja tämä on se niin kuin perusviesi tässä. Mutta näiden, totta kai tämän yhden luvun takana on noin 80 eri tietoa, ja siellä sitten käy selville, että missä ne haasteet on ja mitkä on ne meidän vahvuudet. Mä palaan itse varsinaisen esitykseeni. Ja ennen kuin menen tuloksiin ja muuhun, niin muutama sanan tästä tiedonkeruusta. Ja mä itse asiassa auttaisin siitä kysymyksestä, että mitä me itse asiassa, kun me kerätään tietoja kunnista, niin minkä tyyppistä tietoa me kerätään sitten? Mitä nämä tiedot kertoo kuntien toiminnasta? Ja musta tuntuu, että se on aika oleellista, että me ymmärretään, mitä tietoja me käsitellään. Itse asiassa kansanedustaja Merja Mäkisen-Ropponen jo avasi tämän teeman toteamalla noista hyvinvointikoordinaattoreista, että se, että meillä on tieto siitä, onko kunnassa hyvinvointikoordinaattori vai ei, ei kerro vielä mitään sen koordinaattorin työn sisällöstä ja mahdollisuus tehdä sitä kunnassa, ja tekeekö sen työn hyvin, huonosti, ja mitkä ne edellytykset on. Eli tämä koskee samalla meidän tiedonkeruuta. Me kerätään tietoa ehkä tällä tasolla. Onko tietty asia tehty siellä kunnassa mahdolliseksi? Onko siellä olemassa tietyt rakenteet, prosessit, jotta se hyvän terveyden edistämistyö, mitä siellä tehdään käytännössä sitten siellä kunnassa, niin se on mahdollista. Eli me kohta käydään läpi tietoa muun muassa siitä, että onko hyvinvointikoordinaattoreita kunnassa vai ei, onko se nimetty. Ja se kertoo nimenomaan sen, onko se nimetty sinne vai on, onko asiaan kiinnitetty huomiota niin paljon, että se on edennyt tämmöiseen asteeseen. Mutta sitten, kuinka paljon hän on resursseja käytettävissään ja mitä hän tekee käytännössä, niin sinne asti tämmöisellä tiedonkeruulla, mikä on valtakunnallinen, ja siihen ei päästä. Sitten vielä toinen näkökulma näihin tietoihin, mitä me kerätään. Vaikka nämä tiedot on niin kuin THL:n keräämiä, ja THL hyödyntää niitä tietoja valtavasti, STM hyödyntää niitä, ja kansallistasolla on hyvin käytetty. Mutta lähtökohta, että minkä takia me kerätään kuntakohtaisia tietoja, on se, että meidän tavoitteena on avittaa, olla kuntien tukena siinä kuntien oman toiminnan arvioinnissa ja kehittämisessä. Eli me pyritään olemaan kuntien ystäviä, ja tukena ja tarjoamassa niitä paikkoja, että missä on kehittämispaikkoja. Ja toivotaan, että kunnat niin kuin näkisivät myös sitten nämä tiedot ja suhtautuisivat sillä tavalla tähän kokonaisuuteen. Sitten tässä on lyhyesti sisältö. Käydään vähän aineistoa läpi, mistä tiedot koostuu, nämä tulokset. Käydään tuloksia läpi ja sitten muutama vinkki, miten näitä tietoja voi hyödyntää omassa työssä. Eli neljäs tiedonkeruu. Tämä toteutettiin keväällä 2017. Kattavuus on varsin kattava, 270 kuntaa, ja suurin osa Suomen väestöstä kattaa nämä kunnat, joista tieto on saatu kerättyä. Siellä on, pienemmissä kunnissa on hieman alhaisempi kattavuus, mutta kaiken kaikkiaan tämä kuvaa siis todella hyvin tilannetta näiden tietojen osalta, mitä on kerätty. Tiedonkeruu oli keväällä, mutta heti jo elokuussa me julkaistiin alustavat tulokset perustaulukoissa tämä TEA-Viisari-verkkopalvelussa.
Eli se, että heti kun me saadaan tieto, me pyritään raportoimaan saman tien takaisin kentälle ja niille, ketkä tarvitsevat tietoja. Perustaulukoissa on muun muassa maakunnittain nämä tiedot siellä raportoituna. Ja nyt tänään sitten nämä kuntakohtaiset tiedot tulee kaikkien kuntien käyttöön ja muutenkin. Aineiston luotettavuudesta oli jo muutama sana tuossa aamupäivällä aikaisemmin, kun luovutettiin tätä palkintoa, mutta mä käyn sen vielä läpi, jotta käy niin kuin selväksi, niin, että mitä me yleensä tehdään tämän aineiston laadun ja luotettavuuden eteen. Me ollaan jo muutaman aineiston kerron kanssa tehty tämmöistä ulkoista auditointia niin sanotusti, eli kun me valitaan muutama lomakkeesta muutama kysymys, ja sitten me katsotaan, että mitä niihin on vastattu. Jos kunta ilmoittaa, että se on tehnyt tietyn asian, niin sitten me mennään tarkistamaan, että onko näin tehty myöskin. Nyt kuntajohdon tiedonkannossa oli kaksi kysymystä, mitä katsottiin. Muun muassa toiminta- ja taloussuunnitelma käytiin läpi. Ja sen tuloksethan oli meidän näkökulmasta varsin rohkaisevia. Eli 180 kuntaa oli vastannut, että joko näin jompaa kumpaan vaihtoehtoja, että käytti omia tai sitten kansallisia indikaattoreita. Ja 7 kunnan talousarviot ei löytynyt kunnan verkkosivulta. Kaikki me saatiin haettua sieltä. Näihin kuntiin me oltiin sitten yhteydessä soittamalla ja sähköpostilla. Ja 177 kunnan tieto oli todennettavaksi oikeaksi. Mutta tämä oli aika haastava tehtävä, että se kirjo, että miten niitä oli määritys siellä, oli hyvin laaja, hyvin suppeesta sitten sinne ehkä parhaimpiin esimerkkiin, mitä kuultiin tässä aamupäivän palkitsemisosiossa. 3 kunnan tietoihin pyydettiin tarkennusta, me soitettiin sinne kuntiin ja käytiin keskustelua, että okei, että mitä tämä nyt näyttää, että olette tämmöisen tiedon ilmoittanut meille, mutta me ehkä ei löydä sitä, ja sitten päästiin yhteisymmärrykseen. Lopulta ainoastaan 1 tieto muutettiin siihen aineistoon. Eli tämä osoittautui sen osalta erittäin luettavaksi. Toinen kysymys sitten, mitä me tarkistettiin, liittyy foorumeihin, onko kunnan valtuusto tai hallitus asettanut foorumeet, jossa kuntalaiset voi vaikuttaa kunnan hyvinvointi- ja terveydenhoidon koskevaan päätöksentekoon. Me käytiin lapsiparlamentti kohta läpi. Siihen kysyttiin muitakin foorumeita. Ja 52 kuntaa oli vastannut, kyllä, ja nämä käytiin sitten läpi. Ja 41 kunnan tieto oli todennettavissa verkkosivujen kautta. 11 tietoa ei löytynyt tai tietokaupassa lisäselvitystä, jälleen oltiin yhteydessä sinne kuntaan. 8 tietoa muutettiin aineiston tarkistuksen perusteella. Ja tämä ehkä kuvasti meille sitä, että tämä tieto, mitä kerättiin, niin se ehkä ei ollut riittävän yksilitteinen tai se oli monitulkintainen suhteessa sen nuorisovaltuuston suuntaan, mikä meidän jatkossa pitää huomioida. Ja tämä antaa taas sitä aineiston niin kuin laatua ja sitä kehittämistyötä, mitä me tehdään tässä koko ajan. Mä haluaisin tuoda tämän niin kuin selkeästi esille, että nämä 2 asiaa vielä on koko ajan tässä mukana vielä eteenpäin tätä. Sitten mulla lyhyesti ja reippaasti käydään läpi tuloksia. Mä pysähdyn johonkin kohtaan vähän pidemmäksi aikaa. Nämä tulokset raportoidaan meissä tässä sen TEA-viisarin viitekehyksen mukaisesti. Ja siellähän ideana on, että jotta se kunta voisi toimia tehokkaasti ja vaikuttavasti, niin pitäisi nämä kaikki eri näkökulmat ottaa huomioon. Sitoutuminen, johtaminen, seuranta ja arviointi, kuntalaisen osallisuus ja niin edelleen. Jos katsotaan strategista sitoutumista, kuntien strategista sitoutumista hyvän terveyden edistämiseen, sitä mitattu muun muassa sillä tavalla, että miten nämä toimenpiteet on määritetty. Onko määritetty toimenpiteitä hyvän ja terveyserojen kaventamiseksi hyvinvointikertomuksessa? 3/4 kunnasta oli määritellyt niitä, mutta sitten jos mentiin sinne toiminnan talouden suuntaan, niin siellä sitten ei ollutkaan enää yhtä usein niitä määritetty. Eli meillä on niitä tapauksia, viitattiin aamupäivällä ja joku puhui siihen, että mitä tapahtuu hyvinvointikertomuksen jälkeen. Tämä on juuri se kysymys. Jääkö se vain kertomukseksi, joka jää hyllyyn, vai muuttuuko se sitten osaksi kunnan toiminnan talouden suunnittelua? Yksi keskeinen asia on tietysti se, että jos puhutaan kunnan kokonaisesta toiminnasta ja sen arvioinnista, niin onko tarkastuslautakunta sitten kiinnittänyt huomiota näitä hyvinvointi- ja terveystavoitteiden eteenpäin menemiseen siitä, miten ne tavoitteet on toteutuneet. Ja 2 kunnasta on mittareita tavoitteiden toteutumisen arvioimiseksi,
Ja valtuustokauden 2013-2017 aikana oli 40% kunnista tarkastuslautakunnan arviointikertomuksessa arvioitu kunnan hyvän terveystavoitteiden toteutumista. Eli yhä useammin myös kunnan tarkastuslautakunnissa on arvioitu tavoitteen toteutumista, että aikaisemmin tarkastelujaksolla niin ainoastaan 39% kunnista oli arvioitu näiden tavoitteiden toteutumista. Katsotaan sitten johtamista, miten, ja sillä kautta ylipäänsä sitten, miten tämä kunnan tämmöinen poikkihallinnollinen johtaminen on organisoitu, miten vastuut on määritelty, ja ehkä tässä tapauksessa myös, mitä resursseja siellä on. Tässä me on kysytty, että mikä ryhmä tai viranhaltio on se taho, jonka vastuulle hyvän terveyden edistäminen on annettu. Tämä kuvaa sitä, että meillä on paljon ehkä tämmöisiä pieniä kuntia, ja siis se kunnan johtoryhmä on se luonnollinen taho, millä se vastuutaho on annettu. Täällä ehkä se huomioarvoinen seikka on se, että 7% kunnista ei kuitenkaan antaa kenenkään vastuulle. Tämähän on tietysti velvoite, mikä on terveydenhuoltolaissakin tulee, että pitää nimetä hyvän terveyden vastuutahot kunnissa. Mutta että se asia ei ole edes edellyt tälle asteelle vielä joissakin kunnissa. Ja sitten monessa kunnassa on hyvän terveyden edistämisen työryhmä. Ja tämä on se operatiivinen, mä näen, tämä on se tärkeä työryhmä, tekee sitä operatiivista työtä siellä, koordinoi eri hallinnonalojen välistä yhteistyötä, raportoi ehkä sitten sinne valtuustolle, johtoryhmälle eteenpäin. Muutama kohdan mä nostasin tästä esiin. Sosiaalitoimen, ja ehkä täältä just näyttää. Sosiaalitoimen edustujuus näissä työryhmissä on laskenut 2 vuoden takaisesta tiedonkeruusta, samoin kuin terveystoimen edustajuus. Eli nyt ollaan jo liikahdettu vähän sinne enemmän tämän tuloksen mukaan sinne tulevaan sote- ja maailmaan, missä irtaannutaan kuntaorganisaatiosta. Tähän voi olla muitakin tulkintoja. Ja sitten täältä toista suunnasta, kolmas sektori on melko harvoin edustettuna näissä työryhmissä, samoin kuin yritysten edustajat, mutta samalla tavalla siellä seurakunnan edustajat myöskään on vähän. Ja kuntien kanssa on käyty puhetta siitä, että mikä on se oikea foorumi, jossa nämä eri tahot otetaan mukaan tähän operatiiviseen työhön. Järjestöjen suunnasta olen monesti viime aikoina kuullut sitä, että järjestöt eivät halua ainoastaan tulla kuulluksi. He haluavat tulla myös mukaan vaikuttamaan ja suunnittelemaan niistä toimenpiteistä. Ja ehkä tämä voisi olla se yksi foorumi, missä järjestöt voisivat olla mukana. Tai järjestöt voitaisiin ottaa mukaan sinne, eikä ainoastaan kuulla heitä. Tämä asia on tämän päivän tiedotteen kärkenä, eikä vaikutusten ennakkoon ja arviointimenetelmän käyttö on harvinaista. Ja vaikutusten ennakkoarviointi on ollut niin terveydenhuoltolain mukaan kuntien tehtävä jo pitkään. Luonnollisesti sille sanotaan, että pitää käyttää tiettyä menetelmää, mutta jos käytetty menetelmää, niin se tulee näkyväksi ja systemaattiseksi. Ja tässä ei ole tapahtunut sitten viime vuosina kovin paljon liikehdintää. Ja toivoisin, että jatkossa nyt, kun sote-maku-uudistus menee eteenpäin, ja siellä on myös tulossa vastuutuvat velvoitteet maakunnalle arvioida päätösten mahdollisen hyvän terveysvaikutuksen ennakkoon. Että tämä otettaisiin siellä vahvasti mukaan agendalle ja mietitään, miten me voitaisiin kehittää ja viedä tätä eteenpäin, minkälaista tyyppistä koulutusta me tarvitaan ja osaamista. Ja meillä on siellä myös työkaluja olemassa. Muun muassa sähköisen hyvinvointikertomuksen osana on työkalu tähän vaikutusten ennakkoarviointiin liittyen. Hyvinvointikoordinaattorista puhuttiin jo aikaisemmin tuossa tiellä, oli kysy siitä, että onko valmistauduttu siihen sen sijoituspaikkaan liittyen. Mutta tästä nähdään se, että hyvinvointikoordinaattori on nimetty 62% kunnista. Mutta ainoastaan 10% hyvinvointikoordinaattoreista toimii siis kokopäiväisesti. Eli pääasiassa ne on oman toimen ohella. Ja sitten on näitä muutamia, jotka on kuntien yhteisiä.
Mutta tässäkin on menty oikeaan suuntaan, kun sanoin, että myönteinen kehitys on ollut myönteistä, niin oikein suuntaan on mennyt. Ja tämä on se toinen, se sijoituspaikka, mistä puhuttiin. Se edelleen, se yleisemmin, se on sijoitus sosiaali- ja terveystoimeen, mutta selkeästi vähemmän kuin 2015, jolloin 6% oli sosiaali- ja terveystoimissa. Nyt tämä on 137. Keskushallinnossa on 27% keväällä tätä vuotta ollut, ja sivistysopetustoimissa myös. Ja eikä sivistysopetustoimi näiden sijoituspaikkana on yleistynyt ehkä tässä runsaimmin sitten viime tiedonkeruun. Seuranta ja arviointi tarkoittaa tässä lähinnä sitä, että onko kunta tietoinen, miten kunnan oma väestö voi, mikä heidän terveydentilansa on, mitkä on ne keskeiset haasteet ja niin edespäin. Jos katsotaan sitä, että miten kunnan johtoryhmissä käsitellään hyvän terveystietoja, niin tämä tarkoittaa sitä, että hyvän terveystietoja käsitellään yhä useammin myös kunnan johtoryhmissä, eli se on siellä asialistalla, agendalla. Mutta tässä on vielä aika paljon tehtävää, jos me katsotaan esimerkiksi elintapojen tai väestöryhmien välisen terveyserojen käsittelyä. Eli nämä kuitenkaan ei ole siellä agendalla. Siellä on enemmän nämä tämmöiset aika yleisemmät hyvän terveyden edistämisen perusedellytykset kuin elinolot ja elinympäristö terveys. Nämä asiat näkyy siellä useammin. Eli tässä on selkeästi tehtävää. Ja luonnollisesti, kun johtoryhmät eivät näitä asioita käsittele, ei niitä myöskään sitten raportoida juuri valtuustolle niiltä osin, kun niitä ei käsitelläkään. Ja muistetaan siinä mielessä huolestuttavaa, että valtuusto, joka kuitenkin on se kunnan ylinpäättävinen elin, että se ei tiedä sen oman väestön, kuntalaisten hyvinvoinnin terveyden tilaa ja esimerkiksi eriarvoisuuden näkökulmasta terveyserojen tilannetta. Me tiedetään, että on haasteita esimerkiksi tämän väestöryhmien välisten terveyserojen, niistä kuvaavien tietojen keräämisessä ja raportoinnissa, mutta on myös indikaattorit, mikä varmaan löytyy joka kunnasta, pystyy käyttämään niitä, kun käytetään vähän sen myös innovatiivisesti tietojen keräämisessä ja esittämisessä. Hyvinvointikertomus, kuten todettiin, on jo lähes kaikissa Suomen kunnissa. Mutta on myös silti muut 19 kuntaa, jotka ilmoitti keväällä, että heillä ei ole valtuuston hyväksymää hyvinvointikertomusta. Tilanne on kuitenkin parantunut selkeästi vuodesta 2014, jolloin vain 79% kunnista oli hyvinvointikertomus. Ja se mikä on positiivista, niin yhä useammin tämä hyvinvointikertomus on myös niin kunnan verkkosivuilla niin kuin avoimesti kaikkien, myös kuntalaisten tarkasteltavissa, että se ei ole ainoastaan asiakirjana jossain hyllyssä. Muutama sana osallisuudesta. Osallisuus on noussut nyt maakuntavalmistelun, sote- ja maakuntavalmistelun yhteydessä aluekierroksilla varsinkin niin kuin on hyvin runsaasti esiin. Ja tilanne siinä on parantunut aiemmista vuodesta. Esimerkiksi verkkosivut osallisuuden edistäjänä. Siellä on menty oikeaan suuntaan, mutta nähdään, että vielä on tekemistä sen suhteen. Esimerkiksi, että olisi kuvaus kuntalaisten osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksista, keinoista siellä kunnan verkkosivuilla. Jos perusjuttu niin kuin miettii osallisuuden näkökulmasta, että miten meidän kunnassa voit vaikuttaa, että jostain pitäisi sellainen tieto löytyy eri tavoista vaikuttaa kanavista, mutta ei sitä ole vielä puolessa kunnista. Sitten kuntalaisten osallisuuskeinoja, niitä kuitenkin yhä enemmän haetaan erilaisia, ja käytetään yhä monipuolisemmin, ja sielläkin on menty hyvään suuntaan, mutta tästä nähdään, että on sielläkin vielä tekemistä. Asiakasraateja hyödynnetään nykyään yhä enemmän kokemusasiantuntijoita. Sen tien tämmöinen vähän innovatiivisempi talouden suunnittelun osallistuminen, niin osallistuva budjetointi, niin sitä tapahtuu vielä aika harvoin. Mutta tiedän itsekin muutamia kuntia, ne on pienempiä kuntia, missä se on kyllä käytössä. Ihan hyvin kokemuksen. Ja sitten onko tähän osallisuuteen määritetty tavoitteet tai toimenpiteet kuntasuunnittelussa? Tämä on ehkä semmoinen uusi asia niin kuin tällä tasolla, mikä on tullut viime aikoina vahvemmin esiin. Noin puolet kunnista on määritetty kuntalaisen osallisuuden edistymisen tavoitteet joko toimintatalossuunnitelmassa tai erillisessä osallisuusohjelmassa. Erillisiä osallisuusohjelmia on ruvennut tulemaan isompiin kuntiin, mutta ne on vielä melko harvinaisia kuitenkin.
toimintaan taloussuunnitelmassa ja näitä ei ole niin yleisesti kuin toimenpiteitä. Yhteenveto ja johtopäätökset. Tämän poikkeuksen koordinaatio ja johtamisen rakenteet on kehittynyt myönteisesti. Väestön terveys- ja hyvinvointitieteen käsittelykunnan johtoryhmissä raportointi on yleistynyt, mutta sen tavoitteeseen kuitenkin on vielä matkaa. Se on vähän tämmöinen plus-miinusmerkkinen. Se, missä on ehkä eniten kehitettävää, on tämä vaikutusten ennakkoarviointi. Siihen pitäisi panostaa. Ja se, mikä on myönteinen kiitos myös, että hyvinvointikoordinaattori on yhä useammin muualla kuin sosiaali- ja terveystoimissa. Tästä jo puhuttiinkin tuossa paneelinkin yhteydessä. Näyttää siltä, että kunnat ovat valmistautumassa tähän tilanteeseen. Sitten vielä muutama asia ennen kuin päästään kaupunginjohtajan, kunnanjohtajan pitämään omaa alustusta ja kommenttipuheenvuoroa. Miten hyödyn tietoa omassa työssäni tässä? Ja tämä on ehkä se, mikä monesti tulee kysymys, että täällä on valtava määrä indikaattoreita TEA-viisarissa. Niin mä näytän teille yhden nopean tavan. Oikotie onneen löytyy Top Tenin kautta ja tänne haetaan esimerkiksi Li, minkä mä mainitsin, että mä tuun heidät täällä näyttämään. Niin tämä Top Ten kertoo sen, mitkä on tämän kunnan vahvuudet suhteessa koko maan keskiarvoon. Ja tämä näyttää nyt sitten indikaattoritasolla, eli toimenpidetasolla itse asiassa, mitä heillä on tehty hyvin, mitkä on heidän vahvuuksia, mistä ehkä kannattaisi pitää kiinni. Mutta se Top Ten menee sitten sinne kehittämiskohteiden puolelle. Mitä Livingalla ei ole tehty, mitä ehkä voitaisiin tehdä. Ja sieltä löytyy konkreettisia asioita, mitä voi lähteä pohtimaan, että okei, onko nämä semmoisia, että ne meillä pitäisi tehdä tämän tyyppistä asiaa ja ottaa käyttöön, vai miten me tähän asiaan suhtaudutaan. Eli tämä on se, missä nopeasti näkee sen, että missä on keskeisimmät kehittämiskohteet ja sitten vahvuudet. Ja toinen on sitten tämä tiedon hyödyntämisen verkkokoulu, joka on aivan uusi, se on avoin, ja sinne kannattaa käydä tutustumassa. Siellä on 3 eri askellusta, uusi käyttäjä, ketterä kehittäjä, osaava organisaatio. Osaava organisaatio on se, jolla nämä tiedot on luonnollisesti integroitu kunnan muuhun toiminnan ja talouden suunnitteluun ja johtamiseen. Kiitoksia tässä vaiheessa. Ja tässä vaiheessa, niin jos yleisö haluaa esittää kysymyksen, niin se on mahdollista. Meillä on aikaa vielä siihen ihan hyvin. Tämä oli siis täysin mykistävää. Oliko siellä kysymys? Täällä. Ole hyvä. Hei kaikille, Maria Salenius Kuntaliitosta ja vastaa meillä tästä vaikutusten ennakkoarvioinnin kehittämisestä. Ja tässä mainittiinkin tämä sähköinen työväline, mikä meillä on olemassa, niin sen on kunnat ihan hyvin löytäneet. Mutta jos joku ei vielä tiedä, niin tosiaan sähköisen hyvinvointikertomuksen yhteydessä on tällainen työväline, johon pääsee tutustumaan sieltä hyvinvointikertomuksen etusivulta. Ja oikein kiinnostuneena kuulin nuo tulokset, mitä tuossa Timo kertoi. Samantyyppisiä havaintoja meillä toki on, mutta meillä on myös se havainto, että kyllä kunnat on nyt heränneet myös tämän ennakkoarvioinnin edistämiseen. Ja me koitetaan Kuntaliittona sitten miettiä hyviä strategisia toimenpiteitä sen eteen, että miten me voidaan tätä meidän osalta viedä eteenpäin. Ja esimerkiksi tammikuussa 17. päivää on meillä tulossa tämmöiset EVA-treffit, jonne toivotan kaikki kuntaedustajat tervetulleeksi. Voin siitä laittaa vielä lisätietoa. Mutta me koetetaan miettiä nyt ensi vuodelle sitten, miten voidaan tätä asiaa sitten yhdessä THL ja muiden toimijoiden kanssa edistää. Kiitos. No niin, ja sitten tässä vaiheessa pyydänkin kunnanjohtaja Pekka Rajalan pitämään oman kommenttipuheenvuoronsa, ja ole hyvä, Pekka.